No niin, moro moro vaan kaikki, Sois A-Team täällä. Ja nyt te olisi selostamassa tätä Finn Arskatsin Top 5 Klipit-sarjaa. Tällä viikolla on luvassa todella loistavia klippejä. Mutta juu, eiköhän siirrytä tämän viikon viidennelle sijalle, mistä meiltä löytyisi tämän niminen äijä kuin Bootsle. Pelaa vähän vanhaa kunnon vanhaa kodin nelosta. Ja ai jai, siinä mitä tekee kaikkea ihmeellistä ja sieltä saa niinku osuu noskilla. Missä toi äijä oli oikeesti? Jossain ihan missä liää mapin toisella päällä. Todella nähti trickshottia. Ja tää oli vasta viides sija. Miten? Mutta joo, eiköhän siirtänyt sitten sille neljällelle sijalle. Missä meillä löytyy Reb Flick? Nappaa sieltä heti kaksi äijää. Sieltä löytyy kolmas äijä, putoaa oikein nätisti. Menee sinne makailemaan. Ja siellä on porukkaa, kun Kuopion torilla konsana. Porukkaa vaan tippuu. Mitä? Siinä oli ainakin viisi äijää vähintään. Viis on screen tuli. Mä en tiedä, paljon tossa oli. Sanokaa joku kommenteissa oikeesti, tuossa oli ihan, mä en pysynyt laskuissa. Todella nätti klippi joka tapauksessa. Siirrytään kolmas spottiin, missä meiltä löytyisi täällä Weedy. Nappaa sieltä kolmea ja Weedy on näköjään DNAkin alla. Noni, mutta ei siinä mitään, nappaa sieltä vielä toiset kolme äijää. Tässä on kuusi äijää jo, ei ole splitattu kertaakaan. Seitsemän äijää ei ole splitattu kertaakaan. Mitä? Sieltä kahdeksannen äijän ja yhdeksän äijää ei ole vieläkään splitattu kertaakaan tätä feedia. Ei nyt joku kusipää käy splittaamassa sen. No ei se mitään, tämä ei Weedyn menoa yhtään hidasta. Hän nappaa sieltä vielä kaksi äijää oikein nätisti. Ja mitä, fiidi vieläkin jatkuu. Paljon tässä on ollut. Ei herra jeestas, mä en kyllä tänään nyt pysy yhtään laskuissa. Vihdoinkin joku saa viidin tapettua. Todella, todella loistava klippi. Mut joo, eiköhän siirrytä kakkospotille. Mistä meiltä löytyisi Vipetsi? Pelaa vähän Beo kakosta. Ja katsotaan mitä Vipetsi tekee. Ai, siitä wallbangaa. Oi. Tää on ihan pirun nätti trickshot. Mä en tiedä mitä tässä tapahtuu. Pyöri ainakin sen 720 astetta. Katsotaan vielä. Mitä tästä tapahtuu? Siitä mitä vaihtaa DSR? Oliko täysin? Mä en todella nähti trickshotti joka tapauksessa. Mä en ala niinku selostaa, mä en halua nolata itteeni enempää enää, että mä en todellakaan tiedä näitä trickshot-termejä yhtään. Mutta joo, eikä siirtä ykköspotille. Meillä olisi Juicy, pelaa Ghostia. Näköjään jotkut vielä pelaa Ghostia. Mitä? No, ei se mitään. Katsotaan mitä Juicy saa aikaan. Siinä instaswappailee vähän droppisysteemiä. Katsotaan mitä se tekee. Oi, pyöri! Mitä? Monta astetta tossa oli, mä en lähde nyt yhtään selostaa, että mä en tiedä, siis MK14 vielä. Kuka vetää MK14 trickshotin, aivan uskomaton trickshotti, yksi parhaista trickshoteista, mitä on ikinä nähnyt Ghostissa. Oi, todella ansaitsee kyllä tän ykköspotin, mutta joo, tosiaan eipä mulla oikein nyt enää tälle päivälle muuta, mutta toivottavasti tykkäsit tästä mun selostuksesta, ja muistakaa ihmeestä lähettää myös klippejä Arskalle, että saadaan jatkettua tätä Top 5-sarjaa. Mutta joo, ei mulla enää muuta tälle päivälle, minä olin A-Team, se on moro. We'll be right back.